Hei, ootko myös tässä hakemassa kanta-asiakaskorttia? Hei, kyllä olen. Onko sulla jo sellainen? Joo, minulla on. Se on aika kätevä, kun ostan usein täältä. Olen miettinyt, pitäisikö minunkin hankkia yksi. Suosittelen. Saan usein alennuksia vaatekaupoista. Ai, toimiiko se myös ruokakaupassa? Kyllä, monet liikkeet täällä liittyvät samaan korttiin. Entä bonukset? Saatko paljon pisteitä ostoista? Saan jonkin verran. Viimeksi sain ilmaisen kahvin. Kahvilassa täällä on kanta-asiakaskortilla hyviä etuja. Kuulostaa hyvältä. Mä tykkään kahvista. Mikset hae korttia nyt? Tässä automaatilla se käy nopeasti. Hyvä idea. Tarvitsenko henkilötodistuksen? Kyllä, passilla tai ajokortilla onnistuu. Juu, minulla on ajokortti mukana. Käytätkö korttia usein? Kyllä, varsinkin S-Marketissa ja kirjakaupassa. Säästän sillä 2 euroa melkein joka kerta. Olisipa kiva saada alennusta kirjoista. Luetko paljon? Luen paljon, erityisesti suomalaisia dekkareita. Hauskaa. Itse tykkään urheilukirjoista. Onko sinulla jo muita etukortteja? On, mutta ne eivät toimi tässä kauppakeskuksessa. Tämä kortti on juuri tälle paikalle tehty. Miten kortin bonukset toimivat, osaatko kertoa? Jokaisesta ostoksesta kertyy pisteitä automaattisesti. Kun on tarpeeksi pisteitä, saa sähköposti-ilmoituksen. Selvä. Täytän hakemuksen nyt. Millä kaupoilla käyt korttia? Käytän Stockmannilla, Sokoksella ja ruokakaupoissa. Kiitos vinkkeistä. Nyt tiedän, minne menen seuraavaksi. Ole hyvä. Kiva, kun rohkenit kysyä. Ehkä nähdään taas ostoksilla täällä. Varmasti. Mukavia ostoksia ja hyvää päivän jatkoa. Samoin sinulle. Kiitos ja hei hei. Hei, ootko käynyt monissa kansallispuistoissa? Hei. Kyllä, olen käynyt useissa puistoissa Suomessa. Minäkin pidän luonnosta. Missä olit viimeksi? Viimeksi kävin Nuuksion kansallispuistossa Espoossa. Oi, minäkin olen ollut siellä monta kertaa. Pidän erityisesti järvistä ja pitkospoluista. Järvet ovat todella kauniita siellä. Näin myös paljon oravia ja lintuja. Mitä reittiä kävelit viimeksi Nuuksiossa? Valitsin haukankierrosreitin, se on suosittu. Se on mukava reitti. Kävitkö laavulla? Kyllä, pidin evästauon nuotiolla. Mitä söit tauolla? Minulla oli voileipä ja kahvia termospullossa. Kuulostaa hyvältä. Paistoitko makkaraa? En tällä kertaa, mutta joskus paistan makkaraa. Oletko vieraillut Repoveden kansallispuistossa? Kyllä, 2 vuotta sitten kävin Repovedellä. Mitä pidit Repovedestä? Pidin riippusillasta ja korkeista kallioista. Se paikka on hyvin erilainen kuin Nuuksio. Minulle Repovesi on vielä tuntematon. Haluaisin mennä patikoimaan sinne tänä kesänä. Se on hyvä idea, maisemat ovat upeat. Voiko siellä telttailla helposti? Kyllä, siellä on paljon telttapaikkoja. Kiitos tiedosta. Oletko nähnyt hirven luonnossa? En ole nähnyt, mutta näin kerran kettupolulla. Voi, miten mukavaa. Näitkö muita eläimiä? Kuulin tikkoja ja näin jäniksen nopeasti. Luonnossa liikkuminen on rauhoittavaa. Olet oikeassa, metsässä mieli lepää hyvin. Hei, anteeksi, osaatko käyttää tätä lainausautomaattia? Hei, kyllä vain, voin auttaa sinua.
Kiitos paljon. En ole käyttänyt tällaista ennen. Ei haittaa, se on itse asiassa aika helppoa. Haluaisin lainata nämä 3 kirjaa. Hyvä, laita ensin kirjat tähän alustalle. Tännekö, tähän pyöreälle alueelle? Kyllä, juuri siihen. Laitatko kirjat siihen nyt? Noin, ne ovat nyt siinä. Hyvä, nyt kosketa näyttöä aloituksen merkiksi. Näytöllä lukee aloita, painan siitä. Aivan oikein, paina siitä. Sitten pitää valita lainaa kirjat, eikö? Kyllä, seuraavaksi tarvitset kirjastokortin. Minulla on kirjastokortti mukana. Skannaan sen tähän. Juuri niin, laita kortti tähän lukijaan. Okei, nyt automaatti piippaa. Onko se hyvä merkki? Kyllä, se tarkoittaa, että kortti tunnistettiin. Nyt näytöllä näkyy kirjojeni nimet. Juuri niin, nyt vahvista lainaaminen painamalla vahvista. Noin painoin sitä, valmista. Kyllä, nyt automaatti tulostaa kuitin. Tuleeko kuitti aina mukaan? Ei aina, voit valita paperikuitin tai sähköpostin. Valitsin sähköpostin. Paljon helpompaa näin. Hyvä valinta. Nyt voit ottaa kirjat mukaasi. Onko nämä kirjat nyt virallisesti lainassa minulla? Kyllä, ne ovat lainassasi niin kuin pitää. Kiitos paljon avusta. Olen uusi täällä Jyväskylässä. Ei kestä. Tervetuloa kirjastoon ja Jyväskylään. Täällä on paljon kirjoja ja mukava tunnelma. Totta, kirjasto on hyvä paikka oppia ja rentoutua. Ehkä käyn täällä useammin nyt, kun osaan lainata. Se on hyvä idea. Nähdään taas kirjastossa. Hei, oletko myös tässä koulutuksessa mukana? Hei, kyllä, osallistun nyt toista kertaa. Hauska tavata. Olen Maija, uudehko täällä? Kiva tutustua, Maija. Minä olen Tero. Pidätkö yrityksen sisäisistä koulutuksista? Pidän. Ne ovat hyödyllisiä ja antoisia. Parasta on, että oppii uutta työtä varten. Olen samaa mieltä. Opettaja oli todella ystävällinen. Minkä aiheen koulutuksessa olet ollut ennen? Viimeksi olin asiakaspalvelukoulutuksessa. Minäkin. Se oli viime kuussa, muistatko? Muistan kyllä, siellä oli paljon osallistujia. Tänään aihe on tiimityö, eikö vain? Niin on. Tiimityö on tärkeää meidän työssä. Olen hieman jännittynyt. En tunne vielä kaikkia. Ei huolta, ihmiset täällä ovat mukavia. Itsekin tunsin oloni aluksi oudoksi. Oletko saanut kavereita koulutuksissa? Kyllä, tutustuin pariin uuteen kollegaan. Se on hyvä kuulla. Mitä mieltä olet materiaalista? Materiaalit ovat selkeitä ja hyvin tehtyjä. Olen huomannut, että harjoitukset auttavat paljon. Niin, käytännön tehtävät ovat parhaita. Missä kaupungissa olet käynyt koulutuksessa ennen? Olin Espoon toimistolla viime keväänä. Minä olen ollut vain Helsingissä. Ehkä voimme ensi kerralla mennä yhdessä. Se olisi kiva. Tiedätkö, milloin seuraava koulutus on? En vielä, mutta aion kysyä kouluttajalta tänään. Hyvä idea. Oletko koskaan esitellyt ryhmälle? Olen kerran pitänyt lyhyen esityksen. Wow, rohkea. Ehkä minäkin uskallan ensi kerralla. Se kannattaa. Yhdessä oppiminen on mukavaa. Odotan innolla, mitä tänään opimme. Hei, onpa mukavaa nähdä sinut täällä, Matti. Hei Liisa, niinpä tämä sali on viihtyisä illalla. Käytkö täällä usein iltaisin? Kyllä, tykkään tulla tänne rentoutumaan työn jälkeen.
Mitä teet yleensä täällä iltaisin? Usein luen kirjaa tai pelaan lautapelejä kavereiden kanssa. Ai, lautapelejä, minäkin pidän niistä. Pidätkö enemmän rauhallisista vai vauhdikkaista peleistä? Pidän enemmän rauhallisista peleistä, kuten shakkista. Shakki on hyvä valinta. Olen pelannut sitä Oulussa paljon. Hauska kuulla. Oletko kiinnostunut myös musiikki-illoista? Kyllä, musiikki on tärkeä osa iltaani. Soitatko jotakin? Soitan vähän kitaraa, yleensä ystävien kanssa. Vau, johtuuko se siitä, että rakastat suomalaista musiikkia? Kyllä, suomalainen musiikki rauhoittaa minua illalla. Usein täällä on myös tanssia. Oletko kokeillut? En ole hyvä tanssija, mutta pidän tanssin katsomisesta. Minusta kansantanssit ovat hauskoja. Tanssin joskus mukana. Se kuulostaa kivalta. Ehkä uskaltaudun mukaan ensi kerralla. Rohkeasti vaan. Täällä kaikki ovat iloisella mielellä. Mitä muuta teet mielelläsi tässä salissa? Joskus osallistun maalausiltoihin. Se rentouttaa minua. Maalaus voisi olla mukavaa, mutta en ole kokeillut vielä. Kannattaa kokeilla. Täällä on hyvät välineet ja ohjaaja auttaa. Kiitos vinkistä. Tuleeko sinulle usein iltaisin tänne? Kyllä, ainakin 2 viikossa. Täällä tapaa ystäviä. Sama täällä. On mukavaa viettää aikaa muiden kanssa. Mikä on paras ilta sinusta täällä salissa? Pidän lauantaista, kun täällä on paljon toimintaa. Minustakin lauantai on paras. Tunnelma on lämmin. Ehkä ensi lauantaina pelaamme lautapeliä yhdessä. Se olisi hauskaa. Valitaan hyvä peli illaksi. Sovittu. Nähdään täällä silloin, Liisa. Kiitos Matti. Nähdään lauantaina. Mukavaa iltaa. Hei, haluatko jutella matkasuunnitelmista? Hei, tietysti. Tykkään suunnitella matkoja. Minäkin. Käytätkö usein matkatoimistoja? En kovin usein. Etsin tietoja netistä. Niin minäkin. Tutkin usein kotona kohteita. Onko sinulla suosikkikohde? Pidän paljon Turusta ja Helsingistä. Pidän myös Lapista. Entä sinä? Haluaisin mennä Rovaniemelle talvella. Rakastan lunta ja joulua. Rovaniemi on hieno talvella, paljon valoja ja lunta. Milloin aloitat matkasuunnittelun? Aloitan yleensä kuukautta etukäteen. Minä teen usein listan asioista, joita haluan nähdä. Hyvä idea. Teetkö myös budjetin matkalle? Kyllä, yritän säästää rahaa ennen matkaa. Minäkin säästän ja vertailen hintoja netissä. Ostatko lentoliput ajoissa? Kyllä, yleensä heti kun tiedän päivät. Tutkitko hotellit etukäteen? Ehdottomasti. Luen arvosteluja netissä. Matkaillessa tykkään maistella paikallista ruokaa. Minäkin maistan uutta ruokaa joka reissulla. Onko sinulla suosikkiruoka Suomesta? Tykkään Karjalan piirakoista ja lohikeitosta. Karjalan piirakka on minunkin suosikkini. Pidätkö enemmän yksin vai ryhmämatkoista? Yleensä matkustan ystävien kanssa. Mutta joskus on kivaa mennä yksinkin. Minä matkustan usein perheen kanssa. Tämä messu antaa paljon uusia ideoita. Totta, sain monta brosyyriä ja vinkkejä täältä. Ehkä ensi kerralla näemme uudessa kohteessa. Hei Matti, muistatko vanhoja kilpailuja täällä stadionilla? Hei Liisa, tietysti muistan. Täällä oli hauskaa kilpailla. Mä olin mukana juoksukisoissa monta kertaa nuorena.
Kaipaan sitä aikaa joskus, se oli niin jännittävää. Minäkin juoksin 100 metriä monta kertaa, aina olin hermostunut. Ystäväni Jari juoksi aina kanssani samoissa kilpailuissa. Kuka voitti useimmiten, sinä vai Jari? Jari voitti melkein aina, mutta kerran olin ensimmäinen. Onnea! Minä sain kerran hopeamitalin pituushypyssä. Vau, olet hyvä urheilija. Minä en koskaan ollut hyvä hypyissä. Tiesitkö, että siskoni voitti kuulantyönnössä? En tiennytkään, minkä ikäinen hän silloin oli. Hän oli silloin 15, minä 14. Minä muistan, että satoi vettä kerran finaalissa. Kenttä oli niin liukas, että moni kaatui juoksussa. Samaan aikaan yleisö hurrasi silti kovaa. Tuolloin stadionilla oli aina paljon ihmisiä. Kyllä, tunnelma oli hieno, kaikki kannustivat toisiaan. Pidin erityisesti siitä, miten kaikki tunsivat toisensa. Meillä oli myös hyvät eväät mukana, muistatko makkarat? Miten voisin unohtaa? Äitini teki aina piirakkaa. Se tuoksu toi iloa sateiseenkin päivään. Välillä lepäilimme tuolla katsomossa kisojen jälkeen. Juttelimme tuloksista ja unelmoimme voitoista. Mä luulen, että opin täällä paljon yhteistyöstä. Sama täällä. Tärkeintä ei ollut voitto, vaan ystävät. Oletko käynyt täällä katsomassa kilpailuja viime aikoina? En ole käynyt, mutta haluaisin nähdä uusia kisoja. Ehkä voisimme tulla tänne seuraavan kerran yhdessä. Hyvä idea, Liisa. Olisi mukava muistella vanhoja aikoja. Niin, stadionilla aika pysähtyy. Täällä on hyvä olla. Totta, täällä muistorikkaassa paikassa on oma tunnelmansa. Hei, oletko osallistunut tänään johonkin työpajaan? Hei, kyllä, olin keramiikkatyöpajassa aamulla. Vau, kuulostaa hauskalta. Mitä teitte siellä? Teimme pieniä kulhoja savesta. Se oli vaikeampaa kuin luulin. Olen halunnut kokeilla keramiikkaa. Oliko opettaja mukava? Kyllä, opettaja oli tosi avulias ja kärsivällinen. Minä kävin maalaustyöpajassa viime viikolla. Me maalasimme maisemia Ateneumin läheltä. Oi, rakastan maisemamaalausta. Käytitkö paljon värejä? Kyllä, kokeilin vesivärejä ensimmäistä kertaa. Minusta vesivärit ovat vaikeita, mutta kauniita. Samaa mieltä. Kuvasta tuli vähän hassu, mutta mä olin ylpeä. Se on tärkeintä. Onko täällä myös askarteluryhmiä? On. Keskiviikkoisin on paperiaskartelua lapsille ja aikuisille. Hauskaa. Mä olen tehnyt joskus origameja tyttäreni kanssa. Origamit ovat ihania. Osaatko tehdä eläimiä paperista? Osaan tehdä paperikurjen, se on lempini. Minua kiinnostaa myös kangaskassien koristelu. Ootko koristellut niitä maalilla vai kangastusseilla? Kokeilin kangastusseja. Sain siitä paljon inspiraatiota. Täällä on todella inspiroiva ilmapiiri. Kyllä, ihmiset ovat ystävällisiä ja auttavat toisiaan. Montako kertaa viikossa käyt täällä? Yleensä 2 kertaa. Tykkään kokeilla eri pajoja. Minäkin. Viime kerralla kudoin villasukat. Oletko kotoisin Helsingistä? Ei, asun Espoossa, mutta käyn täällä usein. Mukavaa. Onko sinulla oma suosikkityöpaja? Pidän eniten maalaamisesta. Se rauhoittaa minua. Minä pidän eniten savitöistä. Niissä voi sotkea. Ehkä seuraavalla kerralla kokeilen maalaustyöpajaa. Hyvä idea. Voimme mennä yhdessä. Sopii hyvin, olisi mukavaa.
Hei, tervetuloa kauppahalliin. Kiitos, on kiva nähdä näin tuoreita vihanneksia. Ostan usein täältä kaiken, mitä tarvitsen viikoksi. Ai, sinä käyt usein täällä. Kyllä, lähes joka lauantai. Mistä sinä ostat ruokaa? Yleensä supermarketista, mutta joskus torilta. Minä arvostan paikallisia tuotteita. Täällä kaikki on lähellä kasvatettua. Olen huomannut, että täällä tuoreus näkyy. Kyllä, ja maku on paljon parempi. Olet oikeassa. Ostin viime viikolla perunoita täältä. Ne olivat paljon maukkaampia kuin kaupasta. Mitä tuotteita ostat yleensä markkinoilta? Ostan vihanneksia, kalaa ja joskus juustoa. Minäkin rakastan täällä myytävää leipää. Leivät tuoksuvat aina niin hyvälle täällä. Kokeilitko jo Rovaniemen hunajaa? En ole, miltä se maistuu. Se on makeaa ja täyteläistä, sopii teehen hyvin. Kuulostaa herkulliselta, pitää kokeilla ensi kerralla. Täällä on myös paljon luomutuotteita. Onko niillä mielestäsi paljon eroa? Luomutuotteet ovat mielestäni puhtaampia. Lisäksi tukee paikallisia viljelijöitä. Se on totta, paikallisen tukeminen on tärkeää. Lapsetkin oppivat täällä, mistä ruoka tulee. Hyvä pointti, aion tuoda poikani tänne ensi viikolla. Hän varmasti pitää siitä. Tunnelma on kiva. Kyllä, täällä on kodikasta ja rauhallista. Ostan vielä tomaatit ja sitten menen kotiin. Minäkin otan vähän omenoita ennen lähtöä. Mukavaa päivää sinulle, Jussi. Kiitos Emilia, hyvää viikonloppua. Hei, mukava nähdä sinut täällä kaupungin talolla. Hei, samoin Mika, oletko tullut kuulemaan tapahtumista? Kyllä, ajattelin osallistua tänä vuonna, entä sinä? Minäkin haluaisin osallistua. Mitä tapahtumia on tulossa? Täällä järjestetään kyläjuhla lauantaina. Ai, kuulostaa hauskalta. Onko siellä ohjelmaa lapsille? Kyllä, on piirustuskilpailu ja pomppulinna lapsille. Oma tyttäreni rakastaa piirtämistä. Hän varmasti nauttii. Onko joku muu tapahtuma, joka kiinnostaa sinua? Kuulin myös, että sunnuntaina on kirpputori. Aivan, siihen voi tuoda vanhoja tavaroita myytäväksi. Minulla on vaatteita ja kirjoja, joita voisin myydä. Se on hyvä idea. Minäkin voisin kokeilla myyntipöytää. Oletko ollut aiemmin mukana näissä tapahtumissa? Viime vuonna osallistuin pelkästään talkoisiin. Silloin autoin koristelemaan juhlasalia. Voi, ehkä minäkin voisin auttaa tänä vuonna jotenkin. Auttajia tarvitaan aina. Voit kysyä Leenalta lisää. Tiedän Leenan, hän on aina niin ystävällinen. Niin on. Hän koordinoi vapaaehtoisten työtä täällä. Oletko ajatellut osallistua johonkin kilpailuun? Ehkä grillauskisaan. Olen hyvä tekemään makkaraa. Kuulostaa herkulliselta. Minä katselen mielelläni. Onko musiikkia tulossa tapahtumiin? Kyllä, paikallinen bändi esiintyy lauantaina. Hienoa. Pidän elävästä musiikista. Tulee varmasti mukavaa. Voimme tulla yhdessä juhlaan, jos haluat. Se olisi mukavaa. Sovitaan aika myöhemmin. Sovitaan vain. Voin myös noutaa sinut kotoa. Kiitos Mika. On kiva suunnitella yhteistä tekemistä. Samoin Riina, kaupungintalolla tapaaminen on hyvä alku. Nähdään pian tapahtumissa. Nähdään Riina, mukavaa päivää kaupungintalolle.